No terve! Se on viikko taas polkastaan tästä käyntiin. Maanantaita edellään on aika kuuma päivä. Varmaan mennään taas lähemmäs 30 ja mehiläispesillähän sitä ollaan menossa, eli ei muuta kuin haalarit niskaan ja hikkoilemaan. Saattaa olla sellainen kohtalaisen tuskanen päivä kyllä tulossa sen puoleen, mutta kun on juomista mukana, niin eiköhän tästä selvitä. Eli tosiaan ihan semmonen perus tarhakierros. Käydään vähän antamassa lisää tilaa nyt siinä ja samalla oli ajatus, että otetaan nyt seuraavaa erää sitten sieltä hunajaa talteen, eli lingottavaksi ja purkitettavaksi ja saadaan sitten seuraava erä verkkokauppaan taas myyntiin. Niin semmonen ajatus siinä oli, eli edellinen erähän silloin myi tosi nopeasti loppuun. Siinä ei monta tuntia mennyt, olisiko joku 6-7 tuntia kaikki oli myyty, vaikka sille ihan kuitenkin hyvä määrä tuli otettua sitä hunajaa. Hunajaa tosiaan verkkokauppaan, mutta niin, kiitokset vielä kaikille hunajaa tilanneille ja pahoittelut niille, ketkä jäi tuossa viimeisellä kierroksella ilman. Hunaja ei ole loppunut, sitä on pesillä. Käy vaan hakemassa lisää ja me nyt luulen, katsotaan, mä oon purkkitilauksenkin tehnyt, se varmaan tulee ihan lähipäivinä. Katsotaan saadaanko tämän viikon aikana verkkokauppaan, voi olla, että menee todennäköisesti ensi viikkoon, mutta kuitenkin lisää on tulossa. Meikäläisen kannaltahan se on tietenkin hyvä, että tavara tekee kauppansa, eli ei jää hunajat sitten hyllyyn pyörimään. Eli se on ihan tälle yrittäjälle tietenkin hyvä homma. Joo, ja nyt tuli sitten myöskin tieto, että oli yksi hunajalähetys mennyt postissa rikki. Oli posti aika kovakouraisesti näköjään käsitellyt, kun oli kannetkin vääntynyt ja kaikkea. Me on just itse asiassa viskaan tässä samalla nyt sitten uudet hunajat postin kautta tulemaan. Toivotaan, että tällä kertaa tullaan ehjänä perille. Silleen meillä on mennyt aika hyvin, että kuitenkin 2 000 lähetystä on niin kuin viime syksyn jälkeen postin kautta laitettu hunajaa tulemaan ja tää oli nyt toinen, joka on minun tiedossa, että on rikki mennyt, että aika pienellä prosentilla vielä edetään, niin luotetaan siihen, että postillekin vahinkoja sattuu ja tää ei nyt ihan sitten tule yleistymään tällainen, että lähetykset menee hajalle. Ai että, kun nyt on jo sellainen fiilis, että eikö joku muu voisi tulla hoitamaan tää edes tämän kierroksen. Mutta ei se auta. Itepähän on hommani valinnut. Ei tässä muuta vaan tää lämpö nyt on ehkä pikkasen sellainen, että ihan hirveesti napostelee. Sitten jos mehiläisiä pystyisi vaikka hoitamaan ilman suojavarusteita, niin nyt on noita paarmoja, niin nuo kyllä tuntuu olevan aika äkäisiä. Että kyllä nämä hyvin suojaa sit niiltäkin. Ai kun tuntuu hyvältä. Suomen kesä. Sitten mennään. Nyt on tosiaan tässä nämä muutamat pesät käynyt läpi ja niissä kaikki hyvin. Edellisestä itse asiassa otin tuosta muutaman kakuhunajaakin tonne jo talteen ja nyt olisi sitten tämän vuoro. Tää on tää vähän isompi, niin me luulen, että tässä saattaisi olla kypsempää hunajaa sitten valmiina. Mikä käkkyrää siellä.
kuohtuu noihin käkkyröihin. Katsotaan mitä täältä löytyy. On ainakin painava on tämä. Painava on. On. Op. Siinä on hunaja. Varmasti saadaan tuosta kyllä valmista. Saattaa olla tässäkin, mutta ainakin jos yksi laatikko suohaan, niin ihan hyvä. Sitten on sulkuristikko. Eli se millä estetään se emon pääsy tuonne ylös noihin hunajaosastoihin. Eli ei emo ruppea sitten sinne munimaan. Pyritään pitämään vaan hunajaa siellä. Ei ole merkkejä parveilusta. Eli jos nyt olisi parveiluhalukkuutta tässä pesässä, niin sitten ne olisi rakentanut noita tommosia emokennoja tähän niin kuin alalistojen tänne alalaitaan, eli kehien alalistaan, johon ne sitten kävis kehittämään niitä uusia kuningattaria. Mutta tässä ei nyt semmoista ole. Ja toinen vaihtoehto voi olla sitten, että eli tähän ihan alimmaisen laatikon noihin ylälistojen yläossaan. Niin siinä niitä yleensä on sit, jos parveiluhalukkuutta on. Mutta tässä ei ole semmosia näkyvissä. Pikkusen kevyesti tupsaattelen vähän savulla tuosta, niin voi niitä puhaltaakin, jos jaksaa hönkiä tässä helteessä. Näkee paremmin vielä tuon, mutta tässä ei oo. Tää on oikein hyvältä näyttää tää pesä. Ei siinä. Tsekataan nopeasti tuo. Tää muninta on ok. Kuhnurin leikkaus varmasti tehdään. Suoritetaan kuhnurin leikkaus ja ravistan tähän pesään päälle nyt nämä, jos sattuu emo olemaan tässä, niin puttoo tuohon pessään. Kuhnuri leikataan tosiaan tähän laatikkoon. Nää lähtee sitten kanoille eväksi. Ja tää kuhnurin leikkaus tehdään sen takia, että saadaan tuota varroa punkkia poistettuun täältä pesästä sit koko kesän aikaan. Olen tätä sanonut monesti, mutta jos on uusia katsojia tai jos joltakin on mennyt ohi, niin ei tehdä tämmöistä brutaalia toimenpidettä ihan huvikseen, vaan tällä on tarkoitus. Eli varroapunkkikanta saadaan piettyä sitten aisoissa, että se ei ala kasvamaan täällä mehiläispesissä, koska varroapunkki on sellainen, joka sitten kyllä mehiläispesän heikentää ja lopulta tuhoaa, jos se pääsee oikein voimakkaasti siellä valloilleen. Tähän käydään lisää tilaa, mikä autolta osaston. Tähän. Joku kimaalainenkin tuli etsimään pesäpaikkaa. Mikä kimaalainen lie? Joku. Näin. Mie vähän nyt tyhjentelen tästä. Pitää tilaa ja hunajille tästä tyhjä laatikko. Eli vielä otetaan tästä pysäyttää katto. Ja hunajien ottaminen tapahtuu niin, eli mulla on tässä tämä laatikko. Siitä käydään ravistelemaan sit näitä harjaamaan mehiläisiä pois. Eli otetaan kakku kerrallaan. Tai semmoset kypsät kakut. Aloitetaan. Eli tältä näyttää nyt sit se hunaja, kun se on valmista. Eli se on peitetty tällaisella vahakannella. Tuolla on vielä vähän peittämätöntä. Mutta se nyt on yleensä silleen, että jos semmonen 2/3 on peitetty, niin sit se alkaa olla aika hyvin valmista. Ja tää on kyllä silleen, että otetaan mukaan. Eli sillä lailla valmista tarkoitan, että kun se hunaja on
tälleen riittävän hyvin peitetty, niin silloin sen kosteusprosentti on riittävän alhainen. Se voidaan lingota ja purkittaa, niin se ei rupea käymään. Toki kannattaa aina myös silloin linkouksen vaiheessa, niin kun tekee sitä linkousta, niin varmistaa mittarilla, että se kosteus on riittävän alhainen. Eli alle 18, mieluummin siellä 17 ja vaikka allekin. Ja nää mie nyt sit vaan, mie harjaan nää tänne pesä eteen levylle nää mehiläistä. No. Siitä otetaan sit hunajakakku mukaan ilman mehiläisiä. Ja seuraava. Eli meillä on täällä nyt yksi laatikollinen, varmaan lähes on koko laatikollinen tää ylälaatikko, niin valmista tavaraa. Siinä on kans oikein hyvä. Ei ku kyyti. Eli tässähän on myöskin nyt se hyöty, että nyt kun tääkin oli jo 5 osastolla, tähän olisi pitänyt 6 lisätä. Ja niin kuin näette, kun me jo tuota 5 tuolta otin pois, se on tosi painava, se on aika korkealla. Arvaa kun se 6 tulee tommonen painava tonne, niin se alkaa olla jo aika semmoista niinku vyöräämistä niiden kanssa. Niin nyt kun otetaan 1 laatikollinen hunajaa pois, niin sit saadaan pesäkin vähän matalemmaksi ja helpottaa hoitotoimia. Ja nyt kun tuo kuningatar tosiaan on sulkuristikolla eristetty tuonne alas, niin nämä mehiläiset harjata levylle tuohon pesään eteen. Sen tietää, että kuningatar ei sinne puttoo. Koska jos kuningatar puttoo tuonne pesän ulkopuolelle, niin se ei oikein osaa sinne takaisin sit mennä. Ja sitten on emoton pesä. Eli nyt on 1 osastollinen siitä laatikollinen hunajaa kerätty. Nyt vaan vähän järjestellään, annetaan tyhjä tilaa tähän, eli näitä tyhjiä kakkuja tähän mehiläispesille, niin siinäpä se sitten on. Tänne annetaan vähän pohjukkeita. Teillä on näköjään siellä mikin kimpussa aika hyvin mehiläisiä. Miten ne niin paljon tosta tykkää? Kaipa se tuo musta karvapallo tossa, niin aiheuttaa sen. Vielä kuhnuri sinne. Noin. Noin. Tää on kyllä ihan mahdotonta. Sehän valtavasti on noita kavereita tuossa kimpussa. Hyvät ystävät, minun pitäisi päästä puhumaan tälle kameralle. No joo, eipä siinä. Pitää kantaa tuo hunajalaatikko autoon. Ja tää oli vähän turhan pitkään nyt tää pesä tässä auki kaikki ne kuvailuineen. Nää jo vähän meinas hermostuu, mutta kyllä ne siitä rauhoittuu. Mulla on sit tossa vielä pari pesää ja sen jälkeen niin seuraavalle tarhalle siirtyminen ja näin. Se on painava. Mutta nyt on myös selkeästi semmoinen muutos havaittavissa tässä mehiläisten käyttäytymisessä verrattuna viime kertaa. Eli jonkunlaista tämmöistä ryöstelyä ja puolustamista alkaa olla ilmassa. Huomaatte esimerkiksi nyt tämän kuhnurilaatikon, mihin leikkasin näitä kuhnurikakkuja. Tää on aikaisemmin saanut olla pesien takana ihan rauhassa. Nyt kun tässä on vähänkään hunajaa näissä kakuissa, niin nää on ihan hulluna nyt tässä kimpussa. Eli en nyt tiedä sitten, että onko luonnosta nyt mesi loppumassa ja sen takia
tämmönen homma. Siis lähinnä voiko tää kuumuus nyt niin nopeasti vaikuttaa, että kukat jo lyö liinat kiinni, että nyt ei mettä heru. Ja sen takia ne on nyt tälleen. Sen takia ne on myös vähän herkempiä tolleen puolustuskannalla, kun yrität käydä vähän vesiä hoitelemassa. En tiedä, mutta semmonen selkeä muutos kyllä. Enimmät ravistellaan pois, niin kun nostaa tonne autoon, niin sitten ne lentää tonne auton takalasille, kun sieltä valo kajastaa, niin sieltä ne voi päästä sitten vapauteen. Jees, ajelin tähän toiselle tarhalle nyt vähän varjoa autoihin. Pikkusen aikkaas vaikka hengittelis tässä ja vähän tasailisi tätä kropan lämpötilaa. Haalari on ihan märkä. On kyllä ihan älytä. Onneksi tällä tarhalla on pikkusen varjosyvi paikka tässä nyt tähän aikaan. Kohta se kääntyy kyllä tähän, mutta just kerkee nää tässä selvitellä. Ennen kuin aurinko käy tähän täysillä paistamaan. On se rajuu hommaa näillä kelillä kyllä. Olisi tuo nopeammin käynyt, mutta tossa nyt kun vielä noita hunajaa otin, niin se tietysti ottaa omaa aikansa siinä kun harjailuu nuo kakut ja näin. Niin me otin siitä vielä toiseksi viimeiseltä pesältä otin toisen osaston hunajaa ja sitten vielä muutaman ylimääräisen kakun, niin me luulen, että siinä on nyt semmonen jo ehkä 40 kiloa. Nyt on ekaa tarha vasta käyty. Jos täältä vielä silleen maltillisesti ottaa muiltakin, niin eiköhän tosta ihan hyvä satsi saa sit verkkokauppaan taas hunajaa myyntiin. Mulla on itse asiassa nyt vähän ajatusta tästä, vaikka ottaskin näitä hunajia, koska täällä on tattari, joka alkaa sit kohta kukkimaan. Niin sais nyt sitten tätä hunajaa ilman tattaria otettua täältä erikseen ja sitten toisaalta taas kun tattari tulee, niin sais sitä sit mahdollisimman puhtaana. Niin semmonenkin tavoite. Jees, mutta ei siinä mie jatkan tätä askartelemista, mutta me ajattelin otetaan pikkuinen video, eli tällä nyt käydään keräämässä sitä seuraavaa hunajaerää sitten, niin verkkokauppaan tulossa, kunhan saadaan purkkiin. Mutta kiitoksia taas videon katselusta, pistäkää peukkua jos tykkäsitte ja kanavaakin saa laittaa tilaukseen. Pistäkää kanavaa tilaukseen, niin ootte sitten ajan tasalla milloin tulee hunajaa taas verkkokauppaan, kun saatte ilmoitukset, että milloinka uutta videoa putkahtelee, niin yritän videon muodossa sitten tiedotella asiasta. Palataan taas, eikö morjes.